liigakauden voitokkaasti. Tänään joukkue esiintyi ensimmäistä kertaa kotiareenallaan täyden katsomon edessä. Jokereilla oli vastassaan viime kaudella liigapaikastaan joutunut karsimaan Reipas Lahti ja isännät ottivatkin heti otteet haltuunsa. Ainoastaan 4.25 oli pelattu, kun Keijo Säilynoja vei kotijoukkueen Hannu Järvenpään syötöstä 1-0 johtoon. Nyt lahtelaiset pelaavat vajaalla. Marko Halonen syöttää Pekka Järvelälle. Ja Keijo Säilynoja saa napupaikan siihen maalin edustalle 2-0. Ja tämä maali kannattaa katsoa uudestaan. Katsokaapa, miten Keijo Säilynoja tulee erinomaisesti tuonne maalin kulmalle. Tavoittaa siinä Pekka Järvelän syötön ja näin numerot ovat 2-0. Siihen sitten Jokereiden peli ensimmäisessä erässä päättyikin ja näin Jirsi Latal ja Erkki Mäkelä pelaavat paikan Erkki Laineelle, joka kaventaa 1-2. Tämä jäi myöskin ensimmäisen erän päätös lukemiksi. Boris Majorov kokeili tässä ottelussa uusia pelaajia ja yksi heistä oli Sami Helenius ensimmäisessä liigaottelussaan. Kyllähän tietysti vähän jännitti alussa, mutta sitten kun ensimmäinen vaihto meni ohi, niin sitten se on ihan pelivireessä hyvin kiinni. Valmentajat antoivat sinulle myöskin vastuuta. Siellä oli yksi ylivoimapeli, jossa olit mukana. No se tuli kyllä vähän yllättäen. En mä sitäkään sen itse osannut odottaa, mutta hyvä näin, että saa ottaa vähän vastuuta heti ekasta pelissä. Useassa vaihdossa sinä sitten pyysit aika nopeasti itse pois jäältä. Minkä vuoksi? No lyhyet vaihdot pystyy pelaamaan pelin temmos mukana. Täyspainoinen peli koko ajan. Toista erää oli pelattu 5 minuuttia, kun nähtiin illan komein maali. Paikka pelataan Valtteri Immoselle, joka vie kotijoukkueen 3-1 johtoon. Juha Jokiharju syöttää Jirsi Seipalle, joka jatkaa kiekon Valtteri Immoselle. Ja näin Oldrich Svoboda saa jälleen poimia kiekon selkänsä takaa. Jatkoa seuraa Järvenpää ja Marko Halonen löytää vapaan paikan. Näin numerot ovat kotijoukkueen hyväksi jo 4-1. ...35-47 oli pelattu, kun Reippaan Jari Multanen otti yhteen Juha Jokiharjun kanssa. Jokiharju loukkaantui, Multanen sai 5 minuutin rangaistuksen plus pelirangaistuksen. Ja niinpä Jokereiden ylivoimapeli pyörii. Sami Wallsten tekee Timo Norpan esityöstä 5-1 johdon. Kun kysymyksessä on iso rangaistus, ei Multanen päässyt tuolta rangaistujen penkiltä pois ja Hannu Järvenpää viimeistelee erän päätösnumeroiksi Jokerijoukkueen 6-1 johdon. Kolmanteen erään Esko Nokalainen vaihtoi maaliin Petri Engmanin, mutta se ei auttanut. Jälleen tulevat Jokerit, Marko Halonen ja Keijo Säilynoja tekee hattutempun 7-1. Ja jatkoa seuraa. Norppa Hämäläinen ja Jali Wallsten pääsee maalin kulmalta tekemään 8-1 johdon. Kotijoukkue ei ollut vieläkään tyytyväinen. Keijo Säilynoja kirjaa itselleen syöttöpisteen, kun Erik Hämäläinen viimeistelee loppunumeroiksi 9-1. Sami Helenius, nyt on 60 minuuttia takanapäin. Miten peli omasta mielestäsi meni? No kyllähän se ekaksi peliksi meni ihan kivasti. Että yllättävän hyvin pääsi rytmiin mukaan. Mitä yllätyksiä ensimmäinen liigapeli sinulle toi? No kyllä mä olisin ottanut, että tempo olisi ollut pikkasen kovempi. Kun reeneissä se on kuitenkin niin paljon kovempi kuin täällä, mutta hyvä näin. Sami Helenius sai tänään paljon peliaikaa. Mitä sanoisit hänen ensimmäisestä liigaottelustaan? No kyllä täytyy sanoa 18-vuotias poika ja kyllä hoisit hommansa tosi tyylikkäästi tänään. Oli ohjeet vaan, että pelata oma peli, oma peruspeli, mitä hän osaa, mitään ylivoimaisia asioita ei odoteta. Kiekkoa heti liikkeelle ja kärkimiehen liikkeelle ja sitä kautta hyökkäjät töihin. Numeroina arvostellen. No sanotaan ensikertalaisille 9-. Helsingin jäähallista siirrymme sitten Matinkylän halliin.